Vähän. Aina välillä tulee sellainen olo, että jännittää, kun niin moni ihminen tietää tästä, mutta samaan aikaan ihan sama juttu me tehdään, että ei tässä mikään ole muuttunut. Niin, se huippaa mua välillä, että se on konkretisoitunut, että joku vaikka odottaa tuota levyä, että siitä tiedetään, jotenkin tästä tiedetään, niin se on jännää. Tässä on Kaari Mäkiranta ja mä oon päätynyt istua tähän, koska mulla on hänen kanssaan yhteinen bändi. Ja milloin mä oikein... Siis lukiossahan me ollaan tutustuttu, mutta ekan kerran mä oon nähnyt sut vappuna Kaivopuistossa joskus. Mikäköhän on ollut vuosi? Oliko tää yläasteella? Varmaan ysiluokalla 2009. Joo. Uskoitko, että meillä olisi bändi silloin? En mä kyllä, ei se ollut silloin mun mielessä. Tässä on Helmi Tikkanen. Mun paras ystävä ja upea muusikko, joka soittaa mun meidän bändissä. Ja sitten vaikea sanoa, että kuinka paljon hän merkitsee tässä. Että tuntuu, että tällaista bändiä olisi paljon vaikeampi pyörittää, jos ei olisi niin läheistä ystävää tuossa vieressä. Meidän manageri Pietari Pyykönen. Hänen ansiostaan tapahtunut oikeastaan about kaikki, mitä tälle bändille on ikinä tapahtunut. Joonas Vervinen, meidän tuottaja sekä ulkomaan manageri. He on kaksi suurta tekijää. Sitten myös moni ihmisiä, keitä on meidän kanssa soittanut keikkoja. Heitä on niin monta, että en ehkä lähde tässä luettele kaikki, mutta kaikille heille myös suuri kiitos. Ja myöskin ekalla levyllä meillä oli Niko Koivuhavi mukana, joka on ollut tosi paljon vaikuttamassa siihen, että miten tämä bändi on lähtenyt käyntiin. Ja Reetta Saarikoski on kuvannut meille upeita musavideoita. Meillä on semmoinen niin kuin Karina-perhe ollut ympärillä koko ajan. Että siinä on, niin kuin, me ollaan opeteltu tekemään kaikki asiat aika silleen pohjilta. Niin sitten se ei olisi ikin tapahtunut ilman niitä ihmisiä, jotka on ollut siinä koko ajan mukana. Ja lähtenyt meidän ihmeellisiin ideoihin mukaan. Ehkä eka levy muistan, tai en mä muista, sanoiko joku oikeasti näin, mutta meillä oli sellainen läppä ainakin joskus, että se on, tai kyllä se varmaan lukiossa, että se on sellaista unimusiikkia. Eli eka levy olisi uni nukahtamislistalla. Mulle tuli äsken mieleen tämmöinen otsikko kuin Pehmeä uni. Joo, Pehmeä uni on muuten upea soittolista nimi. Eli eka levy olisi Pehmeällä unella, ja toivon, että tämä toka levy päästyy rockilistalle. Whitney Houstonin I Wanna Dance With Somebody, koska se on paras tanssibiisi. Mä vastaisin tuohon varmasti Up and Dancing Queen, joka toimii myös karaoke-bravuurina, mutta kyllä mun mielestä yökerhossa tosi humalassa kaikkein paras biisi on semmoinen, mihin kaikki tulee, minkä ääreen kaikki päätyy tanssimaan ja näyttämään kaikkein hullimmat muuvit. Mä olisin halunnut ehkä, että toi Pink Floydin Wish You Were Here olisi mun tekemä biisi, koska se on ollut mulle niin jotenkin merkittävä teos ja siinä on mun mielestä upea teksti. Ja se on muutenkin se on mun mielestä nerokas. Mä haluaisin kirjoittaa semmoisen, tai olisin toivonut, että vaikka tämmönen kuin Metronomyn The Look-kappale, joka on vaan
semmoinen junnaava tanssittava biisi, niin sellaisen kappaleen olisi ihana kirjoittaa, koska sitten olisi semmoinen biisi, minkä tahdissa voisi myös tanssia koko keikan ajan. Tässä bändissä on ollut se hienoa, että musta tuntuu, että kaikki, mitä mä oon ikinä unelmoinut, niin on jotenkin tapahtunut. Tuntuu, että koko ajan, tai aina välillä herää siihen, että jotenkin, ai niin, oli tällainen unelma, ja nyt me ollaankin jo tehty se. Esimerkiksi joskus se oli Tavastia keikko. Meillä on ollut siellä keikko. Mm. Ja sitten ehkä se on niinku nyt enemmän konkretisoitunut, että oikeastaan kaikkein kivointa on se, että tuntuu, että koko ajan niinku innostuu uudestaan sit musiikista, mitä tekee, ja näkee kukaan semmoisia uusia ideoita, tai että ei ole semmoista, että pääsispä nyt tälle lavalle soittamaan, koska kuitenkin se tilanne on aina sama, että on yleisö ja me ollaan siellä. Mutta se, että tuntuu, että niin kuin koko ajan saa tässä sisällöllisesti paljon ja on niin kuin hyvä olla tässä bändissä, niin se on niin kuin mun unelma, että toi ei koskaan tulisi loppumaan. Ja kyllä siinä on niin kuin sellaisia hulluja unelmia, että olisi hienoa joskus mennä Amerikan kiertueelle, minkä uskon helposti tapahtuvan. Ja sitten ja niin kuin aina tulee tommosia konkreettisia, mutta oikeasti se kaikkein tärkein on se, että tää kuulostaa tämmöseltä niin kuin tosi missivastaukselta, mutta mä oikeasti olen sitä mieltä, että kaikkein parasta on se, että on hyvä olla tässä bändissä. Joo, ja kans mulla tulee mieleen niin kuin kaikki noi levyt, mitä on tehty. Just se, että musta se on jotenkin, tai se on niin semmoinen iso ja pitkä prosessi joka kerta, kun tekee jonkun levyn, ja sitten tuntuu, että siinä niinku kasvaa 10 vuotta henkisesti, ja että siinä on niinku niin monta sellaista liikkuvaa palasta, ja sitten lopulta se pitää vaan jotenkin pusertaa itsestään ulos se tuotos ja tuote, ja silleen, että me ollaan tehty kans tosi monta juttua vailla minkäänlaista kokemusta, vaan niin kuin lähdetty tekemään sitä, ja sit, et mä en voi, välillä mä en voi niin kuin jotenkin uskoa, että me ollaan oikeasti pystytty tekemään. Ja sitten, että vaikka se eka levy tuntui niin kuin maratonilta, että sen teki, ja et nyt että me tehtiin sit uudelleen vielä, tai ryhdyttiin uudelleen tekemään sitä levyä, ja sitten tehtiin sekin, niin sitten se jotenkin tuntuu itsellään sellaiselta niin kuin kauhealta pitkältä sekoilulta, mutta sitten se onkin lopputulos on jotenkin semmoinen, niin kuin, johon on tosi tyytyväinen, ja sitten sitä on, se on jotenkin mahtava fiilis pitää jotain omaa levyä kädessä. Se on yhden ihmisen mielipide. Kaikkea ei voi tykkää. Ei se niinku... Se on mun mielestä oikeastaan kiinnostavaa, että ihmiset ei pidä siitä. Olisi kiva kuulla sitä enemmän. Et kiitos vaan, otetaan vastaan kaikkia vihaposteja. Koska se on niinku, se myöskin, että tämä on niinku meidän musiikki, ja tässä maailmassa on joku, joka tekee erilaista, ja se varmaan sopii jollekin toiselle eri tavalla. Niin ei, en mä näe, että minkä takia, tai siis se olisi ihan hirveä, että joku kaikki ihmiset tykkäisivät meidän musiikista, koska sitten niin, enkä mä uskoisi sitä hetkeäkään, että kaikki tykkää. Minusta se on jotenkin hienoa musassa, että siitä voi ne avoimesti olla pitämättä tai sitten pitää ihan sikana. Ja mun mielestä se on jotenkin kans se pointti, että ihan rauhassa voi olla tykkäämättä ja ei tarvitse edes perustella. Niin, ja jos joku ei halua sitä edes arvioida, niin ehkä se kertoo siitä, että ei ollut hänen juttu. Niin. Striimit. Mä jotenkin ajattelen niin, että yleisellä tasolla se on vaan tärkeää, että sitä tehdään. Ja en osaa ehkä nyt tässä nimetä sellaisia yksittäisiä tekijöitä, mutta musta se on tärkeää, että tulee yhä enemmän niin kuin pinnalle ja esiin erilaisia tekijöitä kuin mitä on ehkä ennen ollut esillä, ja erilaisia tarinoita ja erilaisia tyylejä. Ja se on musta tosi tärkeää ja olennaista silleen, että se jotenkin pysyy hengissä se taiteenlaji. Niin, ja on musta vaan
tärkeää, että sitä tehdään. Mm. Eikö me olla suunniteltukin? Ollaan. Joskus. Se liittyy musiikkiin kyllä. Se liittyy musiikkiin, mutta sitten oli myös joku toinen aihe. En kyllä muista nyt, että mikä. Mun mielestä meillä voisi olla semmoinen, niinku, tämä vuosi on teemaltaan pelkoja kohti. Ja me voitaisiin pitää semmoista podcastia, missä joka viikko kerrottaisiin kaikki pelot, mitä kohti me halutaan mennä. Ja sitten vaan jaettaisiin semmoisia, niinku, kerrotaan vaan niistä asioista, mitä meitä jännittää, mikä pelottaa. Ja sitten noin 2 tuntia voisi kestää yksi jakso. Ja muutenkin voisi olla tosi kiva tehdä sun kanssa sellainen pohdiskelupodcast. Mm. Silleen, että vaan niin pohdiskeltaisiin ääneen kaikkea. Sitä me tehdään aika paljon muutenkin. Niin. Ja niin. Mä uskon, että siinä voisi ehkä joku, esimerkiksi en ehkä kehtaa sanoa, että mitä kaikkea vaan pohdiskellut, mutta sitten toisaalta, jos sitä rupesi tekemään, niin joku saisi ehkä siitä vähän voimaa. Jep, mä kaipaan se ainakin itse sellaista podcastia, missä vaan niinku avoimesti pohdiskeltaisiin kaikkea. Ja sitten myönnettäisiin myös ne asiat, mitä pyörii mielessä. Ja mitä ei tiedä. Niin, semmoinen. Joo, toi on muuten hyvä. Avoimesti väärässä olon podcast. Mm. Valitsisin noista loppumyydyn kulttuuritalon, koska se on jo nurkan takana se mahdollisuus. Ja toivotaan, että sinne tulee ihmisiä sitten vain elämäähän kutsua en valitsisi, koska sitten varmaan joutuisin kieltäytymään, koska mä jännittäisi mennä telkkariin. Ja sitten, mikä se olikaan se eka, lista ykkönen. Niin. Niin, en tiedäkään. En mä tiedä, miksi mä en tuota ottaisi. No, mä ottaisin saman kuin Helmi, eli kulttuuritalo täyteen. Niin se olisi mun valinta. Ja lista ykköstä mä en haluaisi, koska se kestää vaan hetken. Ja kulttuuritalo. No sen sä otit. Niin, mä otan sen. Niin, joo. Niin mä uskon, että mulle jää siitä enemmän muistoja kuin lista ykkösestä, jonka mä saattaisin jopa missata sen takia, että se saattaisi olla vain yksi päivä, kun se on totta, jossain listalla. Ja sit siitä voisi vaan ottaa korkealta jonkun screenshotin kännykältä. Mm, mutta kulttuuritalosta tulee aika paljon enemmän kuvia, ehkä joku video. Kokemus. Vain elämää mä en haluaisi sen takia, koska mä en tiedä, että pystyisikö mä ottaa niin paljon niin kuin muiden ihmisten biisejä haltuun niin nopeassa ajassa.